seisoimme käsi kädessä kirkon portailla. Sankarivainajat olivat todistajiamme, kun vannoimme ikuista rakkautta. Minua ujostutti, joten katselin varpaitani. Sankarit olivat taistelleet vapauden ja itsenäisyyden puolesta. Enkä tiennyt, että me joutuisimme tekemään sen saman. Saturi Perhonen selkäsi takana levitti värikkäät siipensä. Suuret silmät auki revähtäneenä pelotti viholliset pelkällä katseellaan. Karkotti heidät kauas sumuvuoren taakse. Kantoi sinut selässään vihreille niityille toimimaan. Siellä saisit levätä ja toipua haavoistasi. Menetysten keskellä ei lasketa tappioita, vaan kysytään sitkeyttä. Sinulle mitkään uhraukset eivät olleet liian suuria. Maksoit kovan hinnan päästäksesi vapaaksi, saadakseen rakastaa. Saadakseen sen, mitä haluaa, voi joutua uhraamaan sen, mitä eniten rakastaa. Taistelun pitkittyessä mitataan paitsi voimat, myös usko ja tahto. Ei sitä, mitä vastaan, vaan minkä puolesta olet valmis taistelemaan. Psyyke, tuo lepattava Perhonen Eeroksen olkapäällä, liekehtivin siivin, rikki-revityin rintaan, valmiina lentämään kanssaan rotkon ylitse, milloin tahansa, missä tahansa. Totuuden miekka vasemmassa kädessään, valmiina puolustamaan rakkaitaan, oikeuttaan elää ja rakastaa, milloin tahansa, missä tahansa. Valmiina taistelemaan kaksin käsin vääryyttä ja epäoikeudenmukaisuutta vastaan, milloin